Moi, tervetuloa takaisin mun kanavalle. Tänään mä esittelen teille ostoksia mun Tallinnan matkalta. Mä kävin mun uuden poikaystävän kanssa Tallinnassa muutaman päivän reissulla. Me mentiin Viking Line Expressillä, yövyttiin Radisson Blue Olympiassa ja sitten me käytiin shoppailemassa. Se on ihanaa, kun on uusi poikaystävä, joka vielä pystyy viemään sua shoppailemaan. Se on tällaiselle kauneusaddiktille tärkeä asia. Me käytiin tosiaan kaupamajassa, mikä on ihan siinä Viru-hotellin vieressä ja vanhan kaupungin vieressä. Mä olin hiukan yrittänyt luvata itselleni, että mä en osta paljon. Ja mä luulen, että mä pysyin tosi hyvin tässä. Me enimmikseen käytiin syömässä hyvin, käytiin kahviloissa ja käveltiin pikkasen ympäriinsä ja tällaista, joten mä en edes saanut mahdollisuuksia ostaa kauhean paljon. Mut se mitä mä ostin. Oh yeah. Joo, eli me tehtiin silleen, että me tosiaan mentiin sinne Viking Linen Expressillä. Ja mä en ollut koskaan käynyt siinä aikaisemmin, joten mä olin silleen, että kiva, mä pääsen katsoa uuden laivan, mut no jaa. Ei se nyt ollut mitään muuta kuin tax-free ja sitten se takakansi. Mitä mä ihan lähdin niin kuin metsästämään oli The Balmin tiski kaupamajassa. Koska mä halusin päästä koskemaan ja kaikkia niitä. Osa mun meikkibudjetista meni siihen, ikävä kyllä, että me oltiin just menossa sinne kaupamajaan sisällä. Mun kengän kanta jotenkin vain tuhoutui sisään mennessä. Ja mun meikkibudjetista meni 50 euroa uusiin kenkiin. Mä voisin näyttää ne teille tässä välissä. Okei, eli tällaiset uudet kengät. Nää on ihanan neon pinkit kautta oranssihkot. Niillä on kävelty. Elikkä nää on tosiaan Skechersit. Nää on ultra super hyper kevyet. Ihanat, näissä on semmonen vaahtomuovi. Niinku tuolla lukee memory foam. Tuolla pohjassa nää on memory foam pohjaiset Skechersit. Ja, tai jotain sketch knit. Jotain semmoista ihmetekniikkaa. Niin tämmöset kaverit, mä laitan näihin nää valkoiset nauhat vielä ja sitten ne on hyvät. Mut mä ajattelin, että mä tarviin jotain semmosia hyviä kenkiä, millä mä kävelen. Ja sitten muutenkin, mitkä on niin kuin mun selälle kiltit. Kosmetiikkapuolelle, heti kun mä menin sisälle, niin siinä oli mäkkiä. Ja mä siellä sitten niin kuin pikkasen katselin, mut en mennyt suuremmin niin kuin siihen, että mä olisin etsinyt sieltä itselleni jotain. Mä ajattelin, että jos mä käväsen mäkillä, niin siinä käy vaan silleen, että mä en nähi The Balmille ennen mun rahat on loppu, joten mä menin silleen niinku, en katsele ollenkaan. Ja sitten tosiaan mä tulin siihen Maybellinin alueelle kaupamajassa ja mä näin jotain sellaista, mitä mä en ole koskaan nähnyt aikaisemmin Maybellinilta. Joten mä päätin ostaa sen. Mä pistän sen tälle puolelle, niin sitten toi heijastus ei tossa. Ha! Elikkä tää on Maybellinin Up in Smoke paletti. Eli tässä on 7. Tässä on 4 luomiväriä ja sitten tässä on poskipuna, tässä on tuo highlighteri, sitten tässä on huulikiilto ja tässä on eyelineri. Ja täällä on tosi kivasti täällä takana näkyy, mihin sun pitää pistää kaikkea, jotta siitä tulee hyvän näköinen. Mä tietenkin itse katson, missä mikäkin on hyvä, mutta siis aloittelijalle niin erittäin fiksu. Tässä, mikä oli hauskaa, oli se, että mä en ollenkaan kattonut tätä tarpeeksi, koska tää oli 20 ja tää oli alennuksessa 9 euroa, joten mä olin vaan silleen, good crap. Niin mä en kattonut ollenkaan, että tää avautuu tää sydämi täältä, joten se oli kiva yllätys, kun mä kattelin tätä hotellihuoneessa, että tuolla on jotain lisää. Nice. Eli se tulee täältä tämmönen kaunis jykevä boksi. Täällä on aukaisumekanismi. Tätä on älyttömän vaikea näyttää, mutta siis niin kuin näette, niin siellä on kajal eyelineri, siellä on huulikiilto,
Siinä on pari harmaata mattasävyä tuolla ylhäällä, eli harmaa ja tumman harmaa. Sitten on valkoinen kiiltävämpi ja sitten on musta, missä on glitteriä. Ja se pysyy se glitteri yllättävän hyvin. Sitten on ihana tämmönen vähän niin kuin murrettu pinkki, ehkä inon persikkainen poskipuna. Ja sitten tässä on poskipunalle tämä pikku sydämi, näitä tällaisia juttuja. Ja otetaan se pois. Ja sitten kun tätä aukaisee, eli tää on tämmönen pieni puuterivippa, millä sitten saa laitettua, mä uskoisin, tätä highlighteria. Eli tällä paketilla luodaan sitä semmoista niin kuin, katsotaan näkyykö se edes, jos mä laitan sen tohon. Ei. Eli tällä luodaan todella hentoa niin kuin pohjaa, korostusta, poskipunaa ja tällaista, ja sitten luodaan smokey eye näillä kavereilla. Sitten mennään eteenpäin. Mä en löytänyt millään Tupamin tiskiä, joten mun oli aivan pakko mennä kysymään myyjältä, ja se vei mut tavallaan niin kuin sitä Maybellinin tiskiä vastapäätä. Missä oli Palmilla oma hyllynsä, oma hylly ja oma tuotteiden esittelijä. Ja mä tein sitten hiukan swatcheja ja lopulta mä päädyin miettimään, että otanko mä sen Bon Jovin Rockstar paletin vai otanko mä Palmsain. Mä otin Palmsain. Eli täällä on sävyjä, aivan ihania sävyjä. Ja se on tosiaan toi pikka huuna, mitä mulla on silmillä semmosena niinku tehostesävynä. Se on aivan ihana. Samoin on Pipeline ja Surfari ja Dreamboat. Ihana. Haa. Joo, on. Sitten täältä tulee alhaalta eye stencilsseja, eli näillä pystyy tekemään erilaisia, niin kuin näette, se aukeaa tossa. Eli se pystyy tekemään erilaisia wingeja, mitä haluat tehdä tonne silmänkulmaan näillä stencilsseillä ja samoin sitten niin kuin tuota kulman kaarta. Mikä tässä on mielenkiintoinen on, että tässä on niin kuin tämä rivi tässä, mitkä on näitä mattatyyppejä. Score, Digit ja Woody, nää on niitä sävyjä, jotka tulee sun kulmiin. Ja sitten sulla on käytettäväksi märkänä tai kuivana, just esimerkiksi siiventekoon, on Stoked, Ripper ja Righteous. Eli tuossa näette, mä voin tehdä ehkä isomman jutun, jos te haluatte, niin tästä paletista. Mutta pikkasen näette, että minkä näköisiä ne on. Joo. Yksi syy, minkä takia mä tän ostin, oli se, että tää oli 35€ sen sijaan, että mä olisin ottanut sen Bon Jovin, mikä oli 46€. Niin sit mä päädyin ostamaan tämän. Sitten mennään siihen, että ostin mä tän vielä. Mun on pakko mainita tää, koska tää on jotenkin ihan älyttömän hyvä idea. Meillä on Facebookissa kauneusblokkaajien semmonen oma ryhmä. Ja joku siellä tuli kysyneeksi tai sanoneeksi kysymykseen, että heidän lemppari peitevoiteensa, mikä on Mäkin Pro Longwear, mikä on mun lemppari peitevoide, ne käyttää tämmösiä pikkukippuja, että ne puristaa yhden pumppauksen tänne ja käyttää täältä, niin sit sitä voi käyttää 2-3 päivää sitä yhtä pumppausta. Joo. Mut joka tapauksessa mä ostin tällaisen, tää oli 1,85€. Ja se on tosiaan tämmönen pikkukippo, minne mä saan laitettua sitten yhden pumppauksen tavaraa ja se kestää sen 2 päivää ihan hyvin. Madison Blue Olympiahotellin vieressä oli stokka ja oli tosiaan ihana käydä stokkalla silleen, että mä en ollut niin kuin, en itkenyt sitä, että mun rahat katoaa kaikki. Mä kävin heidän YSL:n eli Yves Saint Laurentin pisteellä ja mä kattelin siellä älyttömän kauan näitä ihania kultaisia Rouge Volupt huulipunia.
Eli siis näitä sanotaan älyttömän silkkisiksi ja tosiaan semmosiksi, että ne niin kuin antaa valoa melkein sisältä päin sille huulipunalle, mikä on ihan älyttömän upeeta. Eli mä valitsin 732 sitten loppujen lopuksi sieltä ja 32 on Jealous Coral, eli kateellinen koralli. Ja jos sitten vielä nimestä tunnistanut, niin nää on niitä Vlopped huulipunia. Ja tämä väri, minkä mä otin, on ihan älyttömyyksien ihana. Eli tää on justiinsa niin kaunis pinkihtävä koralli kuin vaan voi olla. Se näyttää niin älyttömän upealta huulilla. Ja mä olin niin kahden vaiheella, että otanko mä tämän vai otanko mä sen nuden, niin kuin enemmän oikeasti nuden kiillon. Ja sitten loppujen lopuksi mä tein sen päätöksen, että sen on pakko olla pikkaisen pinkihtävä, kun se on mun ensimmäinen huulipuna, koska minä ja pinkit huulipunat, me tullaan toimeen hyvin. Eli se oli mun ensimmäinen YSL-huulipuna. Mä olin siitä niin onnellinen. Mä hypistelin sitä ihan kauheasti ja mä vaan rakastuin siihen. Joten sit kun me mentiin Viking Linen Expressillä takaisin Helsinkiin, niin tää mun uusi kaveri pelasi jotain peliä, kun se odotteli, että mä olin valmis, niin se voitti 50 euroa ja sitten sanoi, että tuu mennään käymään Saksvissä, että hän ostaa sulle jotain söpöä. Joten mä tiesin jo valmiiksi, mitä mä halusin, koska olin niin kahden vaiheilla sen nuden ja sen pinkihtävän persikkaisen sävyn kanssa. Joten me mentiin ja otettiin tää Rouge Volupt Shine 15 Coral Intuitive, eli intuitiivinen koralli. Toinen oli kateellinen koralli ja tää on intuitiivinen koralli. Ja tämäkin, tämä neiti on niin schön. Se näyttää muuten tässä, nyt kun katsoo viewfinderista, niin hiukan niin kuin superkorallilta, mutta se on huulilla semmonen ihana nude. Voisin oikeastaan näyttää nämä kaksi vierekkäin. Tämä on se 32, Jealous Coral, ja tämä on 15, ja tämä oli sitten se Intuitive Coral. Eli siinä näkyy se ero. Tämä on pinkihtävä, tässä on enemmän väriä. Tämä on nude, oikeasti ihana koralli. Ja siitä lähtee vähän vähemmän väriä, mutta molemmista tulee aivan ihana semmonen, vaan jää semmonen niin silkkinen, joka ikisen niinku pikkujuonteen täyttävä huulipuna. Se on jotain aivan mahtavaa. Okei, nyt mä oon höpöttänyt teille tässä niin paljon, vaikkei mä ees ostanut paljon, mutta sitten samalla kuulitte pikkasen mun Tallinnan matkasta. Muistakaa tulla moikkaamaan mua somessa tässä videoiden välillä. Mä oon siellä Make Baby melkein joka puolella. Mä fiksaan mun Twitterin jossain vaiheessa. I promise! Mutta siihen asti me nähdään ensi videossa ja sit me nähdään myös Tupekonissa. Mulla on siellä muutama ohjelma, mitä mä vedän Aikuisparkissa ja sitten Kauneusgalleria-alueella. Jos teidän vanhemmat on koskaan halunnut tietää mitään teidän YouTube-kanavasta tai sen aloittamisesta, niin lähettäkää mulle somessa semmosen hashtagin kuin Aikuisparkki QA alla. Mitään kysymyksiä, mitä teillä on, niin mä nappailen niitä sieltä ja sitten vastailen niihin siellä Aikuisparkissa. Ja sitten mä tosiaan vedän siellä Luminen Natural Code Kauneusgalleria-alueella niin todella mielenkiintoisen hauskan selfie-koulun. Eli kannattaa ehdottomasti tulla sinne siellä. Olisiko se ollut joskus 3 aikoihin? Sitä ei ole vielä ihan tarkkaan tullutkoon. Mutta siellä me nähdään ja oikein hauskaa loppupäivää. Moi moi!